Tervetuloa Bella mukaan ja kaikki kuulijat siellä. Tänään me puhutaan vähän työpaikan taukohuoneesta. Tai mitä asioita, jos on vapaa keskustelu esimerkiksi työpaikalla, mitä siellä usein puhutaan. Niin katsotaas, mitä mulla täällä on. Tiedätkö, Bella, mikä on kahvitauko? Juotko sä kahvia? Joo. Joo. Kahvitauko. Tai sitten voi olla joku, se voi olla vain ruokatauko. Tai voi olla vapaa keskustelu työpaikalla. Onko sulla, mikä sun ammatti on kotimaassa? Business consultant. En se tiedä. Se voisi olla ehkä voisi olla business consultti tai sitten liike-elämä konsultti, jos ihan suomalainen. Joo. Mm-hmm. Ja jos sä olet työssä bisneskonsultti tai liike-elämäkonsultti, niin voi olla sulla on toimisto. Onko tuttu sana? Toimisto. Mm. Joo. Eli voi olla, että toimisto, siellä on ehkä taukohuone. Taukohuone, joku breikkipaikka, missä voi keittää teetä tai kahvia. No mä tiedän, että sun kotimaassa on tosi hyvää kahvia. Juotko sä kahvia? Joo, juon. Joo. Juotko yksi kuppi, kaksi kuppia, paljonko? 3 kuppia. Okei, joo. 3 kuppia päivässä. Vähän sama. Minä voi olla joskus juon enemmän, mutta mä tilaan usein etiopialaista kahvia, koska se on minusta tosi hyvää. Se on mustaa kahvia. Joo, mustaa kahvia. Joo. Nyt ajattele, että me ollaan kahvibreikillä, kahvitauolla, tai me olemme töissä. Ehkä sulla on oma toimisto, bisneskonsultti toimisto. Mä olen sun kollega työpaikalla ja meillä on pitkä päivä ja nyt sä haluat, että me menemme kahville. Mitä puhut minulle? Mitä sanot? Mitä kuuluu? Mitä teet eilen? Okei, joo. Voi olla, että me olemme jo tauolla, mutta nyt mä haluaisin, että sä ehdotat. Ehdottaa means suggest. Eli sulla on idea ja sä haluat, että sinä ja minä, me yhdessä menemme ja keitämme kahvit kahvihuoneessa, niin tiedätkö, miten ehdotat? Do you know how to suggest me? Haluatko juon kahvia? Aha. Okei. Okay. Haluan. What's next? Mennään kahvilassa. Joo, voi olla. Mennään kahvilaan tai mennään kahville, jos me itse keitämme kahvit. Joo. Se on ihan hyvä idea. Mennään kahvilaan tai sä voit vielä lisätä tähän mennäänkö kahvilaan. It is a little bit question, jos mä laitan tuohon mennään kahvilaan. Tai
mennään kahville, mennäänkö kahville. Tai jos mä haluan sanoa, let's make coffee. Tiedätkö, miten tehdään? Tekemme. Joo. Tehdään. Ja tuossa ehkä parempi sana vielä suomeksi olisi keitetään kahvit. Se on tarkempi, more exact word. Keitetään kahvia. Ja joskus voi olla, mä sanon kahvit. Se on fraasi. Sinä ja minä tulee kahvit molemmille, both. Joo, hyvä. Kuinka monta kurssikaveria sinulla on suomen kielen kurssilla? Monta. 20. Okei, tosi monta. Joo. Onko teillä kurssilla tauko? Joo. Joo. Oletteko fyysisesti kurssilla? Vai internetissä? Ei. Luokkakurssilla. In the classroom. Oh, aha, joo. Okei, okay, mä kuulin luokakurssilla, mutta luokassa. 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 Joo, luokassa. Onko teillä taukohuone? On. Joo. Sitten. Taukohuone ja launahuone. Joo. Se voisi olla niin kuin, no usein me puhutaan vaan taukohuone. Taukohuone on ihan hyvä sana in both situations. Hyvä. Joo. No nyt kun sun kurssikaverit, he ovat varmasti kansainvälisiä, international, he ovat kansainvälisiä. Voi olla, että topic, teemat eivät ole samat kuin jos olet työpaikalla, suomalaisessa työpaikassa. Mutta mistä teemasta te puhutte? Mikä teema? Politiikka. Mm-hmm. Kurssilla suomen kieli. Mm-hmm. Monta vaikea. Mm-hmm. Me keskustelemme mitä hän tekee eilen. Mm-hmm. Joo. Mitä he tekevät koulun jälkeen? Joo. Ehkä viikonloppuna, lomalla. Joo. Kun he tulee Suomea. Mm. Miksi? Joo, esimerkiksi. Tuleeko vielä joku teema? Mm. Muistatko joku teema vielä, mikä olisi tärkeä, mistä olette puhuneet? Nämä on ihan samoja teemoja, tämä on ehkä mitä kaveri teki eilen, mitä hän teki koulun jälkeen, mitä viikonloppuna. Nämä on ihan samoja asioita, mitä aika monessa työpaikassa puhutaan. Katsotaan kohta lisää tarkemmin, mitä asioita voi olla. Suomen kielestä ehkä työpaikalla ei niin paljon puhuta, mutta siitä politiikka voi olla, uutiset, mitä uutisissa on lehdessä on, niin se on tosi tavallinen keskustelun aihe. No nyt tässä on seuraava kohta. Miten voit aloittaa
keskustelun työpaikalla. Miten voit aloittaa keskustelun? How you can start discussion? Workplace. Miten sä voisit aloittaa? Mikä repliikki, mitä sä puhut esimerkiksi? Ja mä ajattelen, kun sä sanoit täällä aikaisemmin jo, että mitä kuuluu, mitä teit eilen. Nämä on aika hyvät, mitä sä sanoit aikaisemmin. Eli esimerkiksi tervehdys, mitä kuuluu, mitä sinä teit eilen. Joo. Tai hei Pella, mitä kuuluu, onko kaikki kunnossa, onko kaikki hyvin? Joo, kiitos, hyvä. Joo, no mitä sulle kuuluu? Minä kuulun suomen kieli. Or minä opiskelen suomen kieli. Joo. Minun koulu on Ruoholahdessa. Onko Ruoholahdessa? Ruoholahdessa, joo. Okei. Onko se hauskaa? Joo. Okei. Minulla on monikko kurssikaveri. Kuinka monesta maasta sun kurssikaverit ovat kotoisin? About 18. Oho. Joo. Aika paljon. Ehkä 18 eri. Mä voin laittaa tähän kansallisuutta, nationalities. 18 joo, eri kansallisuutta. Erilaisia. Joo, joo, se on varmasti mielenkiintoista. Joo. No sitten, jos me haluamme, tämä oli aloittaa, start discussion, how to start discussion. Miten sitten voi lopettaa keskustelun? How to end discussion. Maybe you are busy. Kiitos, hei. Nähdään. Kiva juttela. Nähdään huomenna. Joo. Nähdään huomenna. Joo. Oli kiva jutella, oli tosi kiva jutella. Nähdään huomenna. Joo, sulla on hyviä fraaseja. Ja mä näytän, täällä on muutama esimerkki. Vähän samoja kuin sinä sanoit. Hei, lähdetään kahville. Lähdetäänkö kahville? Mennään kahville. Mennäänkö kahville? Mitä ajattelet tässä on, pitäisikö mennä kahville? Mitä tarkoittaa? Pitäisikö mennä kahville? Do you like to go? Joo, joo, se on vähän sellainen, en ole varma. Would you like to go? Pitäisikö mennä kahville? Tai tuletko mun kanssa kahville? Are you coming with me? Joo. Joo, joo. Ja sitten tässä on, hei Pella, pidetäänkö tauko? Would you like to have a break? Joo, joo. Ne on ehkä sellaisia tavallisia fraaseja. Ja sitten, jos on ruokabreikki, niin vähän riippuu, sinä asut
Helsingin alueella Etelä-Suomessa, niin varmasti tämä on se normaali. Tuletko syömään? Mutta sitten puhekielellä voi sanoa, että tuuksä syömään tai tuutsä syömään. Oletko kuullut? Okei. Okay. Mitäs jos mä kysyn sinulta, mihin mennään syömään? Ravintolasta. Joo. Joo. Onko sulla joku suosikki ravintola? Kiinalainen ravintola. Joo, joo. Sä voit sanoa, että mennäänkö kiinalaiseen ravintolaan? Mennäänkö kiinalaiseen ravintolaan? Mihin mennään syömään? Mihin mennään syömään ravintolaan? Ja sitten mä kysyin sinulta, että onko sulla joku suosikki? Mitä tarkoittaa suosikki paikka? Favorite. Se on niin kuin, onko joku tosi hyvä paikka? Joo. Käytkö sä usein ravintolassa syömässä? Menetkö joka viikko yksi kerta kuukaudessa? Ei mene joka viikko. Joo. En käy joka viikko. Onko tämä sana käy sulle tuttu? Joo, käytkö? Joo. Joo. Joo, ja se on normaalisti aina käydä, missä käyn ravintolassa. En käy ravintolassa joka viikko. Hyvä. No sitten mä katson, että sinä ja sinun kurssikaveri menevät kiinalaiseen ravintolaan. Mä voin huutaa, hei, hei, odota, mä tuun mukaan. Mä tuun mukaan. Mikä idea? Joo, joo. I would like to come with you. Hei, mä tuun. Tai hei, I will come with you. Wait. Mä tuun mukaan. Hei, mä tuun mukaan. Tai saanko tulla mukaan? May I join with you? Saanko tulla mukaan? On myös voi sanoa. No, täällä on yksi sana, joka on ihan hyvä. Eväät. Oletko kuullut? Eväät. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? En. Mä voin kysyä sinulta, että hei Bella, onko sulla eväät vai tuletko sä mun kanssa syömään? Tää on esimerkiksi voileipä tai joku paketti sinä kotona otat. Oma ruoka. Okei. Okay. Lunchbox. Joo, se voi olla. Joo. Onko sulla kurssilla eväät vai menetkö ravintolaan? Menen ravintolaan. Joo. Onko sulla eväät mukana vai menetkö sä ravintolaan? Mä menen ravintolaan. Joo. Mä menen. Mä en evä mukana. Joo, mulla ei ole eväitä mukana. Eväitä. Joo. Mä menen ravintolaan. Paljonko maksaa ruoka ravintolassa? 10 euroa. 10 euroa, joo. Joo. Se on buffet. Okei, joo. Eli saa syödä niin paljon kuin haluaa. Joo. Se on buffet-ravintola.
Ja sitten täällä on vielä kysymys. Hei Bella, oletko sä syönyt jo? Oletko sä syönyt jo? Mitä sä vastaat? Are you coming to eat? No. No. Have you eaten already? Oletko sä syönyt jo? Oletko valmis? Are you ready? Joo. Oletko sä syönyt jo? Have you eaten already? Oletko syönyt? Joo, on. Mä syön. Mä söin jo. Joo, mä söin jo. Ja täällä on myös, joo, mä kävin jo syömässä. Mä kävin jo syömässä. Mä söin jo. Tai sitten, jos sulla on eväät, mä söin mun eväät jo. Esimerkiksi. Hyvä. No, sitten täällä voisi olla sellainen kahvibreikki, kahvitauko. Mä keitän kahvia ja sitten mä haluan kysyä sinulta, että hei Bella, otatko sä kahvia? Kaadanko mä sulle? Kaadanko mä sulle kaataa? Joo. Joo. Käytät sä sokeria tai maitoa? Mä otan kahvin maidolla. Mm-hmm. Mutta ei sokeria. Ei sokeria. Mm. Joo. Eli joo, maitoa. Käytätkö sä paljon maitoa? Ei, pieni. Joo. Laita ihan vähän. Laita ihan vähän. Joskus mä sanon liraus. Laita pieni liraus. Laita ihan vähän. Joo. No sitten mä ostin keksiä. Haluatko keksiä? Joo, on. Joo. Tykkäät keksistä. Mikä on hyvä keksi? Juusto. Juustokeksi. Joo. Joo, mulla on juustokeksiä. Ole hyvä. No entäs, mä voin kysyä myös, että maistuisko pulla? Maistuisko pulla? Minä en pidä pullasta. Joo. Miten sanot? How you say it politely? En tiedä. Sä voit sanoa vaan, että ei kiitos. Ei kiitos. Voit sanoa, en pidä pullasta, mutta minä ajattelen kohtelias polite way. Ei kiitos. Ei kiitos. En pidä pullasta. Otatko lisää? Haluatko lisää? En tarvi, kiitos. Joo. Ei kiitos. Tämä riittää. Ja sitten jos esimerkiksi mä haluan antaa sinulle vielä paljon keksiä tai pullaa tai ruokaa, niin voi sanoa, että maha on täynnä. Tämä riittää. Kiitos. My stomach is full. Tämä riittää. That's enough. Joo. Tämä riittää. Kiitos. Kiitos paljon. Hyvä. Katsotaan, mitä meillä vielä on. No sitten ne teemat, mitä siellä, jos olet esimerkiksi työharjoittelussa tai olet työpaikalla, niin sinä kerroit, että sun kahvihuoneessa, katsotaan, siellä voi olla politiikka, kurssin asiat, suomen kieli, mitä kaveri teki eilen tai muuta sääuutiset, niin
Suomessa tosi tavallisia teemoja tauolla puhua on lapset, perhe, viikonloppu, loma, sää, ehkä ruoka ja täällä on vielä, voi olla kirjat, elokuvat, vapaa-aika. Mitäs tarkoittaa tuttu? Täällä on yhteiset tutut. Tiedätkö sanan yhteinen? Joku ihminen, sinä tunnet ja minä tunnet. Toi yhteinen on common. Ja sitten tuttu on joku persona, me tiedämme. Sinä tiedät ja minä tiedän. Ihmiset, jotka me tunnemme, me voimme puhua ystävistä. Sinä tunnet ja minä tunnen. Ajankohtaiset aiheet, uutiset, aktuellit asiat, uutiset. No nyt me valitsemme yksi. Mistä teemasta me puhumme vähän nyt? Hobbies, harrastus. Harrastukset, joo, se voisi olla toi vapaa-aika harrastukset, joo. Otetaan vaikka sitten viikonloppu ja loma. Nyt on ihan hyvä, koska on torstai-päivä, niin mä kysyn sinulta nyt, imagine that we are in break room, me olemme kahvihuoneessa ja no Bella, hei, mitä sä teet viikonloppuna? Minä uimman. Aha. Uimahalliin. Joo, ai sä meet uimahalliin. Kuinka usein sä käyt uimahallissa? En. Mä menen uimahallin viikonloppuna. Mm. Onko joka viikonloppu? Joo. Joo, okei. Okay. Joka viikonloppu. Tai sitten sä voit sanoa myös kerran viikossa. Once a week, kerran viikossa tai viikon loppuisin joka viikonloppu, every weekend. Joo. Okei. Okay. Menetkö yksin? En, mä menen poikkani kanssa. Aha. Osaako sun poika uida? Jo. Joo. Joo. No käyttäkö te myös saunassa siellä? Ei, mutta minun poikani en halua mennä saunassa. Okei. Okay. Tykkäätkö sinä? Saunalle, joo. Joo. Kuinka paljon maksaa uimahalli? Minä olen member. Aha. Olen jäsen. Jäsen, joo. Eli ei, onko siinä joku kuukausi, vuosi? Kuukausi. Se on maksaa 40 euroa. Joo. Joo. Onko lapsi ilmainen?
Mitä tarkoittaa ilmainen? Free. Is it free for children? Lapsi maksuu, kukausi maksuu. Mm-hmm. Se on vähän halvempi. Joo, kiva. Kiva. Mun naapuri myös käy usein uimahallissa. Minä en itse normaalisti käy. Mitä muuta sinä teet viikonloppuna? Minä leivon. Mhm. Siivota kotona. Siivota. Piskan. Mitä? Piska. Wash the dishes. Tiskaan. Joo, okei. Okay. Mm-hmm. Joo. Ja lue kirjaa. Okei. Okay. Mene leikkipuistossa. Leikkipuisto on minun poikan kanssa. Joo. Joo. Eli sä käyt uimassa ja sitten sä teet erilaisia kotitöitä ja toi sä menet leikkipuistoon, niin se voi olla, että sä ulkoilet, menet leikkipuistoon pojan kanssa. Joo. Onko sulla jotain muita harrastuksia? Onko joku toinen harrastus vielä? Minun harrastus on uima. Okei, joo, joo. Ja sitten minä tekee kotitehtävät. Suomen kurssi kotitehtävät. Joo. Ja jos sulla on pieni lapsi, niin sitten paljon muuta aikaa. Ei ole paljon vapaa-aikaa, ehkä. Oh, joo. Kotitehtävät. Joo, sä teet suomen kielen kurssin kotitehtävät. Hyvä, hienoa. Kiitos. Ja nyt meidän tauko on loppu. Minä ajattelen, että tauko alkaa loppua, mutta tässä on vielä vähän fraaseja, mitä voi kysyä, jos on tauko. Esimerkiksi, jos et ymmärrä jotakin, niin voinko kysyä? Ja sitten vähän myös vastauksia. Nämä on ihan tällaisia peruskysymyksiä ja vastauksia, mutta sitten joskus tauolla täytyy kysyä, että mihin aikaan jotakin tapahtuu. Mihin aikaan, Bella, sun kurssi alkaa huomenna? 14. Kello 14. Okei, okay. Ei aamulla. Ei aamulla. Mihin aikaan sun kurssi loppuu? Anteeksi, loppuun 14. Aha. Alkaan kello 10. Okei, okay, joo. Aamulla. Joo. Eli se alkaa kello 10 aamulla ja loppuu kello 14. Joo. Eli sä pääset kotiin 2. Sä pääset kotiin 2. Joo. Hyvä. Ja sitten siellä voi olla vielä joskus tällaisia fraaseja, mitä kuuluu, kiitos, hyvää. Ja
tämä kysymys, mihin aikaan sä menet kurssille tai mihin aikaan sulla on tauko. Mihin aikaan kurssilla on tauko, jos kurssi alkaa 10 ja loppuu 2? Mihin aikaan on ruokatauko? Ruokatauko on kello 20. 20? Ei. Anteeksi, 12. 12, joo. Ja täällä on ihan sama. Sä voit sanoa 12. 12. Voit sanoa kello 12 tai voit sanoa 12. Tonne väliin tulee toi 12. Mä luulen, että suomalaiset sanoo ehkä enemmän tämä. Ruokatauko on 12. Joo, hyvä. No sitten meidän breikki on loppu, niin nyt voidaan sanoa, että no mut hei Bella, nyt mun täytyy mennä. Moi moi, tai mä olen vähän myöhässä nyt, mulla on jo kiire, mun bussi lähtee, tai nyt mun täytyy lähteä jatkamaan töitä. Onko joku toinen, mitä voit sanoa, kun lähdet kotiin tai tauolle? When you say goodbye, you mean? Esimerkiksi, joo. Another ways how to say, now I must go, bye bye. It was nice to meet you. How you say? How's that to tutua? Mä menen kotiin nyt. Minun täytyy mennä kotiin. Mm. Nähdään huomenna. Mm. Joo. Moi moi. Moikka. Moikka moi. Ja oli hauska tavata. Ja tässä on yksi hyvä lisää vielä. Sä voit sanoa, että kiitos seurasta. Kiitos seurasta. Oletko kuullut tällaisen? Mitä tarkoittaa seura? Thank you for your company, or it was nice to enjoy time with you. Kiitos seurasta, thank you. Se on sellainen ystävällinen tapa. Kiitos seurasta. Ja sitten voi sanoa, että oli tosi kiva jutella sinun kanssa. It was nice to talk with you. Oli hauska jutella sinun kanssa. Tämä viimeinen, mulla on jo kiire, I'm busy now, I must go. Mutta kiitos seurasta, oli tosi kiva jutella sinun kanssa. Hyvä, se oli meidän viimeinen juttu. Haluatko kysyä jotakin? Onko joku kysymys tästä teemasta? Joo, täällä on vielä meidän materiaalit. Mä laitan linkin tuonne sitten videon alle, jos sinä haluat katsoa. Mutta teema tänään oli kahvitauko. Mitä me puhumme töissä tai miksi ei kurssilla tauolla? Kiitos paljon, kun tulit mukaan ja oikein hyvää viikonloppua. Kiitos samoin. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Hei hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.